Ja se on Teemu Dustmoversilta morjees. Lähettää laittamaan tehas tulille, niin tiedä vaikka päästäis ajaamaan niin tuolla autolla joku kerta. Muistahan laittaa kanava tilluuseen. The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea into the blue. May change but in a cycle that I can lose. Each painful but delightful to live through. Hydra oli noussut. Noinko helposti ne lähtee pois? Noin se lähtee helposti. Sen pitää liikkua. Tuossa on tuo vasti. Tuo kaikki uusiksi sen nokan kanssa. Joohan, noissakin uria jo jonkin. On. On, kyllä on kulunut. Ei nuvipuua. Pytrauli nostinta. Kato mitenkä on tuhlattu kuo yksite. Siinä lisää. Nokka akselin Stefan. Täällä on nämä venttiilin päähän nämä nappulaiset, mitkähän nämä nyt oli ihan virallisesti. Nappulaiset.
niillä me lähdetään menemään. Eri hyvä. Hei, eihän ne ole samaan näköiset lähellekään. Ei ne nyt kyllä käy siihen, kun tuohon urat puuttuu. Vauhti urat puuttuu. Viilalla vähän pitää sitä. Menisikö tuonne vähän sen tuollaisen reiästä? Saattaisi ehkä mennä. Pikkusen hän tälle heruttelisi ikään kuin. Nostimme öljyä. No. Hyvin liukku. Ei oo jumissa. Se olisi jo huolestuttava, kun olisi uudet jumissa. Tässä vaiheessa jo jumissa. No niin. On siinä toleranssit kohdallaan. Kyllä tällä tietysti menee vähän tänne sisälle ihan täyttää jo. No. Joo, no, onpahan se nyt kun se reikä on vaalua. Niin. Niin siis piti varmistaa, että pistää väärinpäin. Niin, varmasti kaverille tehdään varmasti väärin. Liian tasaiselta kyllä näyttää nopinnat. Eikö sen saisi vähän jollain 80 paperilla vettää? Vähän jurmua. Vähän jurmuolla. Miten lähtee tämmönen? Hyvin ruikki. Näin hyvin ruikki vielä nuorena. Jaksaa tota. Muuten hyvä vaan ei mahu. Muuten se on liian ison tilaa. Liian pitkä. Mä olin se viis. Sehän suorastaan sujaatti sinne. Sehän kyllä näppärää, kun tuollain, jos se on järjestyksen piste, vaikka pistettäkin vieressä järjestyksessä. Kouluja käynyt mies. Kouluja käynyt mies. Et sinä suotta siellä insinöörikoulussa oo. Pyörii. Se on normaali kuulonen.
Jaa! Elikkä lokasuojat olisi maalattu nyt sisäpuolelta samalla epoksi polyureetanimaalikombolla niinku tuo koko pohja. En uskaltanut jättää näitä ihan pelkälle pohjamuolille. Niin, jospa ne nyt vähän hittammin ruostus. Tämä osahan se kerää sitä sonttaa eniten tuonne ja sitten justiinsa tämä sauma tuolta niin kuin peltien välistä, niin sinnehän se kaikki pakkauttuu ja pikkuhiljaa alkaa ruostuttaa. Tietysti onhan mulla tarkoituksena jossain osa ostaa tähän ihan alkuperäisetkin lokaarit, mutta ei se siitä huolimatta pahitteeksi oo, jos ei ruppee ruostumaan nämäkään. Se vaan kovin usein, jos se tältä puolelle ruppee ruostumaan, niin se äkkiä tulee tuonne ulkopuolellekin ja sitten on taas kivaa katsoa niitä ruosteen kukkia tuolla. Siinä on sitten tämä toinen. Niin jospa se tämä hillittee tota hommaa. On se kivan kiiltävät. Ja hyvin tasoittuu. Ja onpahan jollekin kivaa katella, kun on valakkeet nuokki. Saa ihmetellä, että miksi. Siinä olisi vähän vielä kittihommia ja pakkelihommia. Vaikka minkä näköistä. Vai joo, niinhän me saattiin siihen vaihdettua tuo nokka. Ja samalla tosiaan nostajat ja keinut. Siinä olikin nyt ihan hyvästi videon pätkää siitä operaatiosta. Ja siinä on vähän selitystä. Piti tosiaan ottaa ammattimies siihen hommaan mukaan. Kiitos vaan Mikalle, kun tuli touhuamaan mulle tuon. Ei jos onnistunut tällä kokemuksella. Ainakaan ihan nui äkkiä. Ja kertaheitolla ja huonolla tuurilla, jos olisi mennyt tarpeeksi pieleen, niin siellähän olisi sitten ollut jo venttilit solomussa ja ajoitus pielessä. Mutta se oli semmonen homma. Kyllä se vielä kesä tullut tällekin vuotta. Ei mahan mitään. Mutta onneksi meillä on vehket jo kuitenkin hyvällä mallilla. Ajai. Kyllä se siitä. Siellä olisi. Jarru olisi. Sinistä on sille. Kivaan siniset. Leveltä näyttää tuo rengas. Mut sillä viisi oli tämän viikonlopun touhut. Ensi viikonloppuna hinkattaan pohjia. Tosiaan kiitoksia Mikalle paljon siitä, että tuli tekemään mulle koneen remonttia. Ja tosiaan ensi viikonloppuna homma jatkuu. Mutta kiitos kun katsoit video, jätähän kommenttia, tykkää videosta. Jos et vielä tilannut kanavaa, niin pistähän tilluu se. Jatketaan taas näillä evällä ensi viikonloppuna. Se on morjes!